Jääkiekko saa luvan aloittaa ja kohteenamme on ensin Jokerit Tappara. Isäntäjoukkue Jokereilla oli ottelun alkuvaiheessa käynnistysvaikeuksia. Tässä Lindroos Sirviö Kerminen ketjukentällä. Kerminen tuo kiekko yrittää pujata Tapparan pelaajaa. Syöttää kuitenkin suoraan Sevunille, joka 3 peliminuutin jälkeen toimittaa kiekon Suulmanin selän taakse. 1-0 vieraiden johto. Ottelun vanhetessa myös Jokerit alkoi tihentää luistelutahtia. Tässä Oksanen kampurin maalin suulla. Lindgren haadistelee myös sitten Makarov, mutta hänen vetonsa hiukan ohi Petäjäaho. Oksanen jälleen kiekon kanssa syöttää hyvin Lindgrenille, joka tuikkaa kampurin jalkojen välistä 1-1 ottelun ensimmäisen erän puolivälissä. Tämä oli myös ensimmäisen erän tulos. Toisen erän aloitus nyt tuolla Tapparan kenttäpäädyssä. Ahokainen syöttää pohjalle, sitten Niukkanen, joka vetää kuitenkin Suulmanin hanskaan. Pohja siellä luukulla, samoin Ahokainen, mutta Suulman selvittää tuon tilanteen. Sevuun tuo puolestaan nyt Tapparan hyökkäystä. Ojennus, sitten Haapalainen Sevuunille ja Sevuun ojennukselle, joka tekee helpolaisesti 1-2. Kotijoukkueen kannattajia tilanne lähinnä haukotuu. Mutta Jokerit yritti tää taas. Lindroos saa kiekon, hänen lyöntilaukauksensa, mutta kampuri torjuu helposti. Niin myös Tappara yritti, Litman veto ja Suulman torjuu. Toisessa erässä Jokerit teki vielä 2 maalia ja Tappara 1, joten kolmanteen erään lähdettiin 3-3 tasatilanteesta. Ja Makarovilla oli mahdollisuus viedä kotijoukkueen tällä laukauksella jopa johtoon. Mitkä ovat ne taktiset lähtökohdat tähän kolmanteen erään? Yksi muutos ketjukokoonpanoissa. Vesalaunis tulee tuoreena miehenä mukaan. Ja toinen asia se, että me lisätään luistelua ja enemmän häirintää vastustajan kiekolliseen miehiin. Hietasen taktiikka puri 25 sekuntia pelattuna.